Ja tuossa noin sitten. Henkilötunnus oli 97665321. Venttää vähän, kohta tulee rahaa ja sitten saa. 1150 ja 50. Mitä hemmittiä, kuka? No saldohan sä kyselit. On sulla kynä ja paperia, ettei tarvitse koko ajan samaa toistella. Kas. Kyllä pitäis löytyä jo. No eihän sulla kumminkaan ole. Ota tosta lokerosta. No, onpas tämä nyt todella hyvää pankkipalvelua, mutta on tämä tietenkin vähän hassua. No mikä tässä nyt hassua on? Puhuhan se ritari Jassan autokin. Ja se sentään höpisee mitä sattuu, mutta meikäläinen puhuu vaan raha-asioista. Niitä 1150 ja 50. Niin, enhän minä olenkaan sillä siis. No millä? Kun minä vaan ne yllätän, kun rupeaa puhumaan siis. No tänne menee ihan lässytyksiksi. Paljonko sä otat? Jaa, no mä ajattelin kuulla semmosen 700. Tai panepat kuule yksittäin tonni. Kato, niin ei tarvitse käydä yhtä mittaan niin kuin räpläämässä. 200 saat. Täh? Ehkä 200 saat. Ei kuule. Kyllä me otan tonnin. Katsopas, kun nyt on just semmoista pientä laskua ja pientä menoa tässä. 200 ja sillä sekö. Kukas toi muuten on tuolla ulkona? Ai mistä? No siellä ikkunan takana just. Ai joo. Tuo vaan yksi Heinonen, se on meillä töissä. Ei ole Heinonen, se on Erkki Laukkanen. Eikä se ole enää teillä töissä. Sehän sai potkut ryyppäämisen takia. Kaljalle, sinä oot menossa. No en varmaan ole. Kas. Kyllä se sittenkin on Erkki Laukkanen. Se on vaan niin kaukaa, siis niin kuin Heinosen näköinen. Niin ei tippaakaan Heinosen näköinen. Eikä sulla mitään laskuja ole. Ja sitä paitsi, olenko minä sinun mielestäsi ihmeräpellin? Ihmeräpellin? Miten niin? No just sanoi tulkona Laukkaselle, että varttoo sekunti, niin minä vokottelen ihmeräpeltimestä tonnin, niin lähdetään vähän ihmottelemaan. No en varmaan sanonut. Vokottelen ihmeräpeltimestä tonnin, näin sinä sanoit, sana tarkasti. Aha. Ja sitten sanoit vielä, että hyvä juttu tommonen automaatti, kun akat pankissa aina kattoo niin pitkään, kun menee 6 kertaa samana päivänä 100 000. Niin, katsopas. Kun sattuu olemaan Laukkasen kanssa vähän työasioita. Aivan työjuttuja, juu. Työasioita, oikein, niin. Laukkanenhan sai potkun. Sääliks käy sitäkin miestä ja perhettä. Kuule. No hyvä on, 200 annan. 200 annan, jos annan tonnin, niin panet menemään ainakin 600. Kuule, ja tulee turhaa riitaa kotona taas Lylin kanssa. Se on yhden jutun nyt. Kuule, Erkki Laukkanen on pohjimmaltaan oikein hyvä mies. Mutta päällimmältään täys nuija. Ja huuska, vaimo ja lapset kärsii. Sitä paitsi se on sulle se ennestään 700 velkaa. Niin joo. Mut se lupais maksaa huomenna. Ei muuten maksa. No, mistä meinaatte mennä? No, kun sattui tää solmiokin, niin ajateltiin mallas altaa sen poiketa vaan. No, hyvä on, menkää nyt sitten, mutta vaan pari olutta ja pyttipannut. Siihen menee kuule vajaa 100 ja 5 bussilla sitten kotiin. Muuten tulee taas taksimatka. Sanoppa, koska olen taksilla tullut. Toissa iltana. Niin, no toissa iltana. Mutta kato, silloin mä taas tapaisin laitisen tapsen. Niin. Älä valehtele, ei pidä paikkaansa. Sen ämmän kanssa sinä olit Minkä ämmän? Ja sitä paitsi kuule, mikä sinä olet minun ystävieni ämmittelemään? No se Anneli on kuule semmonen ämmä, että... Kuule. Miten? Sano. Anneli on meidän osaston sihteeri. Hän on hyvin pidetty ihminen. Tosiaankin, hyvin pidetty ihminen, kyllä tosiaan. Joka ilta tänne tulee joku jätkä ja yrittää saada tonni, kun pitäisi viedä Anneli ulos ja pitää sitä taas oikein hyvin. Niin pidetty. Aha, no hyvä on, kuule. Puhutaan niinku mies miehelle, kato. Sovitaan niin, että sinä annat mulle sen 200 ja sitten minä menen Annelin kanssa kaljoille. Vai kaljoille? No. Hyi. Iso mies ja 2 lapsen isä. Yhden. No mikä se on sitten siellä lievestuoreella? Niin, että mikä lievestuoreella? Antti. Ikä 2 vuotta. Niin, no Antti. Niin, että mitä sinä senkin menit tekemään kuule? No mitä se sulle kuuluu? No ei se muuten kuulu, mutta tavallaan se nostaa sinun lapsimääräsi 1-2. Kuule, se on täysin minun henkilökohtainen asia. Se ole täysin sinun henkilökohtainen asia kuule. Se on meidän molempien asia. Minä lähettelen kerran kuussa elatusmaksut lievestuoren. Ja kuule, kerran maksoit ihan hyvästä sydämestä, vaikkei tilillä ollut penniäkään. Niin. Asia on katu niin, että noin aukinaisen miehen ei pitäisi mennä tekemään ylimääräisiä ihmisiä. Mikä? Kerro mulle nyt.
Ihan suoraan, miten se oikein tapahtui, Ykä? No kato, kun siellä oli Lievestuorilla oli humppafestivaali. Niin. Humppafestivaali. No me siinä humpattiin ja humpattiin. Niin kuten, siis humpattiin vaan ja... Kerro vaan, Ykä, kerro vaan. Mulle voit kertoa. Voi. Ja lampuni musta toiselta. Kuule, mitäs minä sulle oikeasti niitä juttuja kertoin? Kato, sinä olet kone. Ja nyt minä sanoinkin sulle yhden jutun. Kato, kyllä ihminen aina kone voittaa. Ehkäpä. Sinulla on enemmän rahaa kuule, mutta mulla on taas niinku paremmat ilmeet. Katoppas vähän tänne. Siitä sait senkin mutterilaatikko. Pidä rahas! No niin ajattelinkin pitää! Just! Joo! Älä jätä mua tänne, Ykä! Ykä, hei, jos sä teet tän nyt mulla, niin mä en haluaa sulle koskaan nää penniäkään!